Ja tervetuloa takaisin J. Karjalan Intimate Interactive-lähetykseen. Onko meidän kansa valmiina bailaamaan? Yeah! Juhuu! All right! Pygmit bailaa!
kun menee sekaisin. Kuusta. Ja kun menee sekaisin jostain ja muusta. Hyvin hän olla voi. Vain kurja keppi kerjäläinen. Hei, mitä sä naurat? Hei, mitä sinä naurat, baby? Yeah. Nyt kun ajatukseni voin olla vähän hölmäkin. Onko hyvä meininki yleisö? Alright, nyt käydään taas pienellä katkolla ja tullaan aivan kohta takaisin. Pysykää mukana edelleen. J. Karjalainen, Intimidating Interactive. Ja vielä tervetuloa takaisin. J. Karjalainen Intimidating Interactive lähetykseen. Seuraava viisi. Meillä on Minä tahdon olla lähellä sinua. Olkaa hyvä, Electric Sauna. Thank you.
Jordan. Yeah.